Joo. Ja sama tällä, ei niin halunnut, ei se katsellut sitä. Munhan ei sit pitänyt mitään asettaa. Se on todellakaan piti sanoa tää paimennuskausi, että maailman parhaat kaupungissaan nyt sille hankittu. Me ei ole ihan tohon leffaan. Hän osallistuu. Tää on niin hyvä näytös, että hän haluaa tänne live-streamille nyt eturivipaikan. Niin näin. No myykö se pelastaa ne? On ne lampaat pulassa? Oli noiden Anttoille ollut 7 kilaa. Tai se kotohan oli otettu kylmäätään sen. Ja kun astutaan sen, että mä niin koteista siis nousin. Astuttaa sitä. Se on maita. Se on semmoinen, että näki lampaat, että se olisi niinku suoraan kimppuun tehty. Se ei niinku hirveästi. Joo. Se on niin mahdoton lähteä sinne. Sitten näin siitä, että mä niinku teetelen itse, kun siellä montaa oli sitten tehty. On tappanut saman tien. Muuta kuin se yksi päivä. Tai seisty. Ja se antoi astua itseensä, mutta 2 päivää sen jälkeen ei enää antanut. Se oli yksi yö. Ja sitten just se vaan. Mutta mä sanon se koko ajan laulaa. Se ei ole niin rekallisen. Tässä nyt vaan odotellaan, että se tapahtuu joku kaupunta, jos se tapahtuu oikeesti kaupunta. Se vaan meni sen kempitellä. Se on niin käsittämätöntä, että se niin älyttömällä hellyttävä. Kuten aina, jos Sleihonen perit leijaa näitä huutamalla pois. Se on niin kiinnittelevää, se on kiinnittelyä. Se teki hyvää. Uskaltaa nyt. Mutta että on mahdollisuus siitä. Ja tappanut lampaat, jos on laskettu liian irti. Joo. Niin yksi kaunis päivä, saako painaa? Joo. Eikä siis tämmösiä, siis mä oon nähnyt ennenkin tämmöisiä, jotka menee haukkoja. Tämähän nyt ei meinaa tappaa kuitenkaan, tällä ei ole sellaista. Tällä ei ole ihan tosi. Ei. Mutta siis yksi kaunis päivä, se alkoi painaa. Joo. Yhdessä lyössä niin kuin vaan näkyy. Tämäkin oli ekan kerran, kun mäkin lampaan, niin hyvin vittu mitä noin on. Vähempää kiinnostaa, mutta seuraavan kerran suurikin. Kun on suurimmat puhdit laskettu, niin ja nyt on itse asiassa vähän ajatusta varmaan tullut mukaan tälle, jos tehdään jotain, niin heti menee vähän epävarmuus, kun laittaa viestialuetta. Tälläkin on kuitenkin tommonen ajatus tuonne taakse. Ei vaan niin, silloin nyt se työkalupakki, mutta se ei oikein tiedä, että ruuviin on turha työntää tuommoista iskuporakonetta, että siihen ei ihan tarvita sitä. Joo, no, mutta se on sen juttu. Nythän se näyttää oikeinkin kiva tuossa ajatusta mukana tuossa seisomisessa. Ja sen näkee se, häntähän on tippunut alas niin, nyt. Ja, joo.